Mistä Irakista? Ootko Bagdadista? Ei oo. Musilista. Musilista. Sä oot Afgaani rauhoitu. Musilista. Mä oon Afgaani Talibanista. Rauhoitu. Afgaanissa on niin ennoissa. Rauhoitu pojat, rauhoitu. Pikkuhiljaa. Teidän vuoro tulee kohtaan. Ai, suomen kieli kursille. Mä puhun pätkä suomea. Miten se yle kuuluu? Joo, okei. Mä annan sua huomioon. Joo, sä oot... Okei, no niin. Sä oot huomioon. Mikä sun nimi on? Huomiomies. Mikä sun nimi on? Lati. Lati. Sun oikea nimi on Abdi, mutta sä vaihtat sen nyt. Lati. Faija. Lati. Sano Latif. Älä sano Lati, ei. Se on Latif. Se on Latif. Latif Abdurrahman Abdijalil. Abdurrazzaq Abdullahi. Mä tiedän mistä sä puhut. Sä yrität olla joku italialainen tai jotain. Sä oot afgaani. Mä oon huomannut heti sä oot afgaani. Musil. Onko sulla oleskelilupa? Ei oo vielä. Sulla on Suomen passi tai suomalainen tuntaustavaa? Onko sulla suomalainen tuntaustavaa? Ei vielä. Sä oot sinko, joo. Joo, mä en yllättynyt, joo. Mä en yllättynyt.